Moi kaikille, Dystö täällä ja vähän erilaisen videon parissa tällä kertaa. Eli vuorossa olisi tällainen speedart kommentary tyylinen video. Ja idean mä tähän sain, mä juttelin vähän Hekan kanssa. Käykää katsoa Hekan kanava tosta linkistä, joka on ruudulla nyt, jos ette ole vielä tutustunut. Ja idea mä sain siis siitä, kun juteltiin YouTubesta Hekan kanssa. Ja sitten mä kattelin vähän mun statsia tuolta YouTubesta. Ja tulin siihen tulokseen, että niin paljon mun tilaajista on suomalaisia, että mun kannattaa ennemmin tehdä suomalaisille suunnattua materiaalia. Ja mä en tiedä, että te voitte jättää sitten kommenttia siitä, että onko tää hyvä idea vai ei. Mutta ideana on siis lisätä vähän niinku puhetta ja tällaista näihin videoihin, kertoa mitä mä teen näissä vastaava. Eli tää kyseinen speedartti, mikä tässä taustalla menee. Mulla oli tää idea päässä jo joku varmaan kuukausi sitten, mutta mä sain aikaiseksi toteuttaa sen vasta nytte. Eli se koko homma lähtee tällaisesta häkistä. Ja siinä meni jonkin aikaa väsäillä sitä, mutta se ei ollut mikään vaikea malli suorastaan. Että siinä vaan oli paljon työtä, tai ei nyt paljon, mutta jonkin verran. Koska esimerkiksi se ei ole ihan täysin pyöreä, vaan tällainen 8 kulmia, joka aiheutti pieniä vaikeuksia, mutta pienellä funtsailulla sekin sitten selvisi, että miten homma toimii. Sitten nyt siinä tulee tuota ovea. Oikeastaan tämä oli tosi suoraviivainen projekti. Mulla oli aika selvä idea, mitä mä teen ja miten se tulee tapahtumaan. Ja mä vaan toteutin sen, vaikka se itse asiassa muuttui sitten se lopullinen idea jonkin verran siitä alkuperäisestä raaka-ideasta, mikä on joskus kauan sitten tullut. Eli mä nyt en tiedä, mitä mä voisin selittää tästä ruudulla tapahtuvasta, koska nämä on aika yksinkertaisia palasia liitetty vaan yhteen, josta sitten muodostuu tämän isompi kokonaisuus. Mä voisin tehdä tähän sellaisen, että te voitte kommentteihin laittaa, jos teitä kiinnostaa joku kohta tässä videossa erikoisesti, mistä haluaisitte tietää jonkun yksittäisen tekniikan tai jutun. Eli tässä kohtaa mä lisään tuon narun, niin kuin te näette, tuollaisen spiraalin polun ympärille, jolloin sieltä tulee tuollainen punotun narun näköinen. Sitten lisäsin useampia häkkejä. Ja tossa vaiheessa mä itse asiassa lukitsin ton kameran paikalleen, että mä en sitten vahingossakaan tai perustan sen koko jutun sen kameran paikan ympärille, että mikään ei enää sen jälkeen muutu siinä kamerassa, vaan että sitten liikutan noita objekteja ja muodostan niistä sen lopullisen kuvan. Sitten mä vähän muokkailin noita häkkejä, ettei ne näyttäisi kaikki ihan samalta. Lisäsin jotain pientä materiaalia. Kokeilin aluksi tällaista tosi synkkää luukkia. Sitten mä lisäsin muutaman hahmon. Olin aika laiska, en jaksanut alkaa mallintamaan erikseen hahmoja. Mä käytin tuota valmista bipedia, mikä löytyy tuolta Cinema 4D:n objekteista. Mä yritin saada näistä mahdollisimman synkän näköisiä aluksia. Jotenkin epätoivoisia näistä hahmoista, koska tämä valotus oli tosi synkkä, mitä mä aluksi käytin tässä. Ja yritin tehdä niistä tollasia, niin kuin ne nyt onkin, tosiaan aika alakulosia. Ja sitten täällä on yksi sekopää hyppii ulos tuolta. Ja sitten tää oli aika mielenkiintoinen idea. Mä ajattelin, että no mä lisään sinne lintuja. Ja en ole koskaan mallintanut lintua edes yrittänyt. Ja tein tällaisen yhden kuvan perusteella tällaisen todella yksinkertaisen lintumallin, joka oikeastaan onnistui tosi hyvin. Ja
sen niinku pystyy tunnistamaan, että se on lintu. Ja se on oikeastaan se idea koko hommassa. Sitten mä riggasin sen, eli tein siitä animoitavan tolleen äärimmäisen yksinkertaisesti. Että mä vaan pystyin taivuttamaan näitä siipiä. Mutta se helpotti tosi paljon, koska mä pystyin tehdä niistä erinäköisiä niistä linnuista sillä, että mä kääntelin niiden siipiä vähän eri suuntaan. Nyt mä vaan lisäilin noin linnut tonne 3D-maailmaan. Vähän joka paikka minne tuntui sopivan. Tässä vaiheessa mä en yleensä tee näihin mun videoihin niitä vaiheita, missä mä teen näitä materiaaleja, mutta nyt se tuntuu ihan fiksulta ja mä ajattelin, että se voisi olla hauskaa. Eli mä lisäsin tuollaisen niin kuin rikkoutuneen lasin näköisen materiaalin ja taivaan tuonne taustalle. Tein tästä vähän tällaisen enemmän valoisan, kun se alkuperäinen oli sellainen tosi synkkä ja tumma. Lisäsin tuonne vähän niin kuin auringon, vaikka sekin on aika feikki. Mutta niin, kaikki 3D:ssä kaikki on feikkiä yleensäkin vähän, vaan tehdään mahdollisimman helposti hyvän näköistä ja lisää lintuja sinne joka puolelle. Niitä on oikeastaan joka paikassa, mihin se vaan sopii. Sitten nyt hypättiinkin Photoshopin puolelle, jossa mä tein enimmäkseen värikorjailuja ja lisäsin vähän syvyyttä tuohon. Ja tässä voi nyt nähdä, että mä vaihoin ton häkin värin tollaiseksi lasiksi läpinäkyväksi. Jonkin verran läpinäkyväksi lasiksi. Tää on 4K-resoluutio video, kuva. Ja kesti renderöidä joku 20 minuuttia. Mutta suurin osa mitä mä tein Photoshopissa oli just tollasia perusvärejä, valoja, niiden korjailua. Ja sitten tässä itse asiassa on lisään tällaisen bokeh-efektin ja jonkin verran partikkeleita tuonne ilmaan. Mutta tätä kautta sitten saatiin tämän näköinen lopputulos aikaan. Ja jättäkää kommenttia tosissaan, että tykkäsittekö tätä tyylistä videosta, mistä asioista tässä videossa te haluaisitte mahdollisesti tutoriaalia, jonkinlaista tietoa, miten ne tehdään. Ja pitäisikö mun tehdä tällaisia enemmänkin, oliko tää yhtään mistään kotoisin, mutta se on moro.